Sinähän Tigers twiittasi tässä hiljattain, että Caden Lindstrom olisi nimetty Kanadan kisajoukkueeseen, mutta Kanadan jääkiekkoliitto ei ole tätä millään tavalla vahvistanut, kun nyt pamahtaa sitten Jukan Varkain ottelun ensimmäinen maali. Mutta hän ei osu kunnolla kiekkoon. Suomelta kuitenkin huolimaton syöttö. McKenna katkaisee sen. McQueen. Kiekko viivalle Schaeferille. Elik pääsee nousemaan ja laukoo taitavasti Kanadan 2-0 johtoon. Suomen kuitenkin erittäin tiivis kolmikko vastassa ja Hemmingillä ei siitä ole asiaa ohi. Loponen pelaa kiekon maalille ja Kanadan omista pelaajista. Mononen pysähtyy tähän taklaukseen. Puolet varsinaisesta peliajasta takana. Suoniemi, Nieminen. Saarelainen menettää kiekon. Martoun asettelee ja laukoo Kanadan 3-1 johtoon. Mononen, kova puolen vaihto. Pikkarainen ei saa sitä kesytettyä. Kanada paiskaa kiekko välittömästi takaisin ja siitä aukeaa Wedgille paikka. Ja kyllä kylmällä prosentilla Kanada myös tilaisuutensa käyttää. Tosiaan harjoituksen kannalta joku alivoima voisi olla ihan hyvä asia. Ei toki tämän pelin tuloksen kannalta nyt, kun Kanada johtaa jo 4-1. Tässä aukeaa paikka viidennen tekemiseen ja sellainen lopulta syntyykin maalin takaa.